Moi. Moikka moi! Moi. Rumpujen pärinää, arvatkaa mikä aika nyt on. Roomtourien aika! Joten eikö lähdetä suoraan katsomaan, mitä niistä huoneista löytyy? Ja mä toivon, että sieltä tulee söpöjä eläinvideoita. Koska mä tarviin nyt söpöjä eläimiä mun elämään. Oma veikkaus on, että ainakin mitalle ja ledivaloja. Moi, mä oon Pihla ja tervetuloa mun huoneeseen. Hyvää päivää. Kiitos Pihla. Eli tästä mun ovelta tää mun huone näyttää täältä. Ompelukone. Elikkä täältä mulla löytyy tällainen pieni kahvila. Ja se on ihan kesken vielä. Tätä on ollut tosi kiva tehdä. Mulla on tällaisia korviksia erilaisia ja nää mä oon tehnyt itse. Ne on respect itse tehty. Pestiskorviksia. Neulontakorjassa on kaikenlaisia lankoja ja sitten tuossa on mun tämänhetkinen neulontatyö. Mä en oo ikinä ollut ihan hyvä neuloa, mä en saa ne solmua sillä. Käsityöt. Sitten Miks täällä taas? Mulla on ompelukone. Sillä on kiva ompela. Sitten täältä työpöydän vierestä löytyy mun huoneen kohokohta. Eli se on tämmönen riippukeinu. Okei, aivan siis. Aivan ihana tommonen leponurkkaus. Mulla on ollut tommonen verho katosta roikkuva hieno juttu, mutta koska mä pelkään hämähäkkejä kuollakseni, niin sitten mä joku päivä näin siellä, että siellä meni hämähäki, koska se oli varmaan luulusta seitiksi. Ja voitte kuule kuvitella, minkälainen huuto siitä lähti, kun 8-vuotias Emma näki hämähäkin omassa huonekalussa. Ja siitä lähtien Emmalla ei enää ole ollut sitä verhoverkkoa. Tää on kiva tää riippukeinu. Mä dikkaan nois valois, mitä sä ollaan laitettu siihen. Ja täällä tulee meidän ihana koira. Koi. Sen kanssa mä aina tykkään esim. Iltaisen vähän leikkiä. Mika. Ja se on kiva lenkkikaveri. Kiitos, kun mä sain esitellä teille mun huoneen. Moikka! Kiitos Pihla ihanasta videosta. Mä oon niin onnellinen, että joku vielä tekee käsitöitä. Ihanaa! Mun mielestä huoneen kohokohdat oli ehdottomasti nää itse tehdyt korut ja sitten koira. Ja olis se kahvila mun mielestä kiva. Siinä on seinät jo vielä pystys, mutta kyllä mä uskon, että siitä tulee todella hieno. Mutta eiköhän mennä suoraan seuraavaan huoneen pariin. Moi, mä oon Anni ja tervetuloa mun huoneeseen. Tässä on mun työpöytä. Täällä mä teen yleensä läksyjä. Harry Potter juomapullo. En mä hengitä syvään. Näenkö mä oikein, että siellä on heti pokaali? Mä oon taas jälleen kerran ollut oikeassa. Tässä on kirjoja, mitä mä oon lukenut tällä viikolla. Mä tykkään tosi paljon lukea. Mä luen niinku vuodessa sen 2 kirjaa yleensä. Nekin on sellaisia, että koulussa pakotetaan lukea kirjaa. Mä luin viime vuonna 73 kirjaa. 73 kirjaa. Kova. Kova valotaulua. Siinä lukee tietenkin Yle Galaxy. Mun ledit, mitkä kiertää mun koko huoneen. Jaliksesta saatu tämmönen mitalli ja sit 3 viiriä. Roolivaatteita täällä oikeastaan mun haluina syö nykyään. Mä en oo vielä varma, että mitä musta tarkalleen tulee, mutta tämmönen mekko tulee mun haluina suun. Täällä on tämmönen yksisarvismekko ja tämmönen lepakkomekko. Ja tässä on tämmönen jättinalle, jonka mä oon itse ostanut. Ja arvaatte, mitä äiti sanoi sit, kun mä toin sen tässä työpaikalle, koska mä olin mun kaverin kanssa kaupungilla. Kiitti, kun katsoit mun huoneen esittelyn. Moikka! Äiti varmaan tykkäs, kun tuli tommonen jättinälle työpaikalle. Äiti, minä ostin tämän, äiti. No sitä hyvä. Mulla on myös iso apina. Sen nimi on Sampo. Ja Sampo on mulle tosi tärkeä. Sampo on semmonen, joka kuuntelee, kun kukaan muu ei kuuntele. Mahtavaa, että sullakin on tommonen true friendi. Mutta kiitos Anni. Eiköhän mennä seuraavaan videoon. Moi, mä oon Arsa Kamutasve. Tää on mun huone. Minä ja mun pikkusisko ollaan jaettu kahtia meidän huone. Nyt on muuten eka tän videon jaettu huone. Ja vitsi, tää on muuten ihan sairaan hyvin tehty. Siis tälleen niin kun, tuota löytyy työpöytää, sänkyä, vaaterekkiä. Ja lisäksi siellä on pikkusisko, jolla on omat asiansa. Mä oon ostanut tällaisen cosplay-asun tällaisesta anime- kautta pelihahmosta. Ja no, mä oon ostanut siihen kuuluvan perukin myös, jota mä joskus käytän myös ihan vapaa-ajalla. Mä haluan nyt alustavasti sanoa, että mähän en siis ymmärrä mitään cosplayista, mutta mulla on kavereita, jotka sitä vähän niinku harrastaa. Niin, ne on mun mielestä niin siistejä ja näyttää kuvan silleen, näytetäänkö me yhtään samalta. Ja sit mä oon ihan silleen, what? Mihin mun frendi katosi? Mun mielestä toi on niin siisti harrastus. Mä en itse seuraa millään tavalla animea, mut silleen, mitenköhän tommonen tyyppi pystyy tehdä? Ja niinku, ihan siisti ajatus, että vois vaihtaa joka päivä tukan väriänsä.
Vaikka mä oonkin jo 13, silti mä nukun pehmolulujen kanssa. Eihän tää, mäkin nukun ihan pehmolulujen kanssa. Mä oon nukkunut sen kanssa 14,5 vuotta. Et no worries. Me voitais järjestää tämmönen valtavien pehmoeläimien kokous. Voisi tulla tää dinosaurus, mun sampoapina ja edellisen videon Nalle. Vähäks hyvä se olisi. Ja tässä on mun lipasto kautta työtila, jossa mä luen, piirrän, pelaan läppärillä, teen läksyjä, joskus vaan hengailijan juon teetä. Ja tässä oli mun huone. Kiitos kun katsoit. Ja moikka moi! Kiitos Alisa huoneen esittelystä. Ehdottomasti kohokohtia oli pehmolelut ja sitten tää, miten se huone oltiin jaettu kahteen. Mäkin oon jakanut joskus mun isoveljen kanssa huoneen. Ja siistii, että te olette muuten varmaan aika läheisiä, koska te olette pystynyt jakamaan sen huoneen. Niin mun mielestä tosi ihanaa, että on tollainen sisarussuhde. Moi, mä oon Jonna. Tervetuloa mun huoneeseen. Tässä on noita hevosia ja sitten on noita muita aukkeleita. Oh, talli! Okei, mä en siis nyt tiedä. Täytyis kysyä Millalta asiasta, että mikä on talli ja mikä on navetta ja mikä on aitta ja mikä on heinälato. Niin, tässä on mun sänky. Kivat nää verhot, sun ja sun äiti tekevät oikeasti kivat. Ja itse tehty, niin respect. Sitten täällä myytyssä meidän pyörin lemmikki. Onko se siili? Se on siili, mutta eikö siili tiedä, kun sä otat sen käsiin, niin eikö se ole siellä tschiu tschiu? Että se tuu siinä keräs pois ja sinne piikitte, että se tulee sen chan. Joo, se on vähän uninen. Sen nimi on prinsessa. Mä en kestä, mikä neulatyyny! Mä oon ihan hulluna siileihin. Meidän takapihalla on ollut siilejä. Ja ne on mun mielestä niin sulosia. Jos me joskus ottaisiin jonkun eläimen, se olisi pupu tai siili. Täällä on mun minimaailma. Tää minimaailma on tosi ihan, mä tykkään. Vähänkö siisti? Piti tehdä etäkoulussa. Toi piha oli ihanasti tehty, kun se on tommosia laattoja niinku puusta. Kiitos Jonna! Ihana huone. Tuolla oli niin, tuolla oli jotenkin sellainen, että sieltä täytyy tarkasti katsoa. Se oli niin ihania asioita ja tavaroita ja kaikkia valoja ja peilejä. Ja mun mielestä niin ihana tunnelmallinen huone. Tää oli hieno huone. Paljon erikoisia juttuja, kuten lemmikki. Sitten paljon itse tehty juttuja. Verhot, sit se minimaailma. Mut hei, mennään katsomaan vikavideo. Ainakin selkeä, että tää on Sonan huone, kun on monta kertaa nimi siinä. Mä oon Sona. Mä oon 9-vuotias ja 3. luokalla. Tää on mun room towel. Ihanaa, tykkää piirtää. Tässä on mun huoneen ovi. Täältä löytyy monta kertaa mun nimi ja mun piirustuksia. Tässä on mun ketjataika. Hän on aivan ihana. Mun tykkään koireen lisäksi yksitarvisista. Ja tämmönen piirustus, jonka nimi on Keijut yössä. Tästä tulee niin taiteilija, koska Keijut yössä toi on kuostaa niin hienolta. Tää on mun kirjoituspöytä. Tässä mä kirjoitan ja teen läksyjä. Tässä on sarvis. Näpö, lumi ja candy. Ihanaa pehmoleluja. Mä niin mun sydän sulaa, miten noilla kaikilla on nimet. Koska aina mun mielestä täytyy nimet pehmolelut. Ne on perheen jäseniä sen jälkeen, kun ne ostetaan. Täällä mun eläinhoitolassa on paljon eläimiä ja niiden hoitajia. Tämä on tosi tärkeä paikka, tää mun pöytä. Let's go, näitä neekoja löytyy kyllä. Meidän perheen koira Ripsukka, se on aivan ihana pikkupoika. Se on mun pikkuveli ja se on niin ihana. Sepä koira. Ihana pikkuveli, mäkin haluun tollasen pikkuveljen. Ihana. Kiitos huoneen esittelystä, Sona. Tää oli tosi hieno huone ja ainakin oli selkeä, että kenen huoneeseen mennään, kun ovessa lukee isolla Sona. Ja huoneessa oli tosi paljon näitä erilaisia nurkkauksia, missä tehdä asioita. Kiitos teille kaikille videon lähettäneille. Ja tiedättekö se mitä? Tää oli meidän vika room tour video tältä vuodelta. Mut ei hätää, me nähdään muiden videoiden parissa, joten se on kuulkaa. Morjesta, moro! Moi moi!